Tervehdys. Turkki vaatii Suomelta ja Ruotsilta selvityksiä turvallisuushuolistaan. Täältä katsomasta päin tilanne näyttää hieman kummastuttavalta. Kerrataanpa vähän. Nimittäin kuukausi sitten Suomi ja Ruotsi, tai tarkemmin sanottuna niiden lähettiläät, kävivät Naton päämajassa kertomassa Naton pääsihteerille Jens Stoltenbergille, että maat haluaisivat kernaasti Naton jäseniksi. Ja sen jälkeen ei ole tapahtunut yhtään mitään, koska Turkki on estänyt, kuten tunnetaan, keskustelun aloittamisen koko asiasta. Nyt siis tilannehan on se, että Suomi ja Ruotsi seisovat ikään kuin siellä Naton päämajan ulkopuolella, eivät edes porstuassa, ja odottavat Natolta jonkinlaista vastausta, jonka vastauksen antamisen suunnittelun Turkki on estänyt. Ja nyt Turkki siis huutelee jostakin ikkunasta sinne pihalle, että pitäisi saada kirjallisia selvityksiä. Menee kyllä aika mielenkiintoiseksi tämä, eikä tässä vaiheessa riittäisi kirjalliseksi selvitykseksi se hakemuspaperi, jonka maat Stoltenbergin käteen lykkäsivät. Sen pohjalta voisi sitten keskustella, jos on jotain keskusteltavaa. No, pääministeri Sanna Marin totesi, että tästä saattaa tulla jäätynyt konflikti, jos tämä homma ei etene ennen kesäkuun lopun Naton Madridin huippukokousta. Mikä siinä, meillä suomalaisillahan on kokemusta jäätyneistä konflikteista, johon meillä 30 vuotta on ollut jäätynyt konflikti nimeltään Nato-optio. Koko kansan Paavoksi itsensä nimittänyt Paavo Väyrynen ei omaksi yllätyksekseen sitten kuitenkaan päässyt takaisin keskustan puheenjohtajaksi keskustan puoluekokouksessa Lappeenrannassa, mutta jotain hyvää Paavolle kuitenkin tappiosta Annika Saarikolle käteen jäi. Nimittäin Väyrynen sai puheenjohtaja äänestyksessä 151 ääntä, ja se on täsmälleen sama äänimäärä, jolla muuan Urho Kekkonen vuonna 1956 voitti valitsija mies kokouksessa vastaehdokkaansa K.A. Fagerholmin, joten tästä eteenpäin Paavo voi ylpeänä kulkea kylänraitilla ja kehuskella, että Urkki ja Paavo, 151 äänen miehiä. Annika Saarikko esitti keskustan puoluekokouksessa eräänlaisten erityistalousalueiden perustamista, ja nyt kun on kovasti kyselty, että mikä se semmoinen erityistalousalue on, niin maan historian tunnetuin erityistalousalue on tietysti Tampere, joka perustettiin vapaakaupungiksi vuonna 1779, ja jonka eri oikeudet Venäjän keisari Aleksanteri I vahvisti 1819 niin, että osa noista eri oikeuksista oli voimassa aina vuoteen 1906, ja kuuleman mukaan, joidenkin tamperelaisten mukaan, ne ovat voimassa vieläkin. No, inflaatiolukema kellotettiin alkuviikosta 7%, ja nyt kun korot pakkaavat nousemaan niin paljon, että hitaampia hirvittää, niin voi tietysti rauhoitella ainakin nuorempaa väkeä siitä, että jonnet ei ehkä muista, milloin 14,5% oli ihan normaali asuntolainan korko, eikä siinä ollut kellään sen kummempaa nokan koputtamista. Täällä Helsingissä puhkesi jonkin sortin älä mölö, kun kävi ilmi, että elokuussa järjestettävä Flow-festivaali on poistanut punaisen lihan ja jopa siipikarjan ruokalistoiltaan. Vähemmälle huomioille jäi, että parhaillaan käynnissä oleva Sideways-festivaali on tehnyt tämän jo aiemmin. Ja sen lisäksi jopa niin, että siellä ei ole muuta kuin kasvisruokaa tarjolla sen kummemmin yleisölle kuin esiintyjillekin. Ja tästä on sitten seurannut se, että jotkut ovat ainakin sosiaalisessa mediassa uhonneet, että näille festivaaleille pitää nyt salakuljettaa omat makkarat, ikään kuin viinakset, ennen muinoin konsanaan. En itse ole mikään varsinainen lihansyönnin asiantuntija, vaikka sitä kyllä käytänkin, mutta jotenkin kuvittelisin, että jos tempaisee lounaaksi lankkupihvin, niin jotenkuten jaksaisi sinnitellä illan vaikka pelkällä alkoholidietillä. Pysykää turvassa.